Tervetuloa mökkiseuroihin vajaan 5000 asukkaan Pielavedelle, hyvät TV7-katselijat. Tarkemmin tänne Kirkkosaareen Irma ja Juhani Vaarnan piilopirtille. Kauniin yli 104 kilometrin suuruisen Pielaveden rannalle. Tämänkertaisten mökkiseurojen pääesiintyjä on Hymnos lauluryhmä, jota johtaa Irene Ahonen. Pitää sanoa näin, että ei olisi ikään voinut kuvitella, että Jumalalla voi olla suunnitelma, niin kuin jokaiselle ihmiselle on sitten suunnitelma, kun me asutaan hänen valtakuntaansa ja lähdetään hänen kanssaan matkaa tekemään. Niin 79 oltiin Amerikassa. Meitä oli 50 rekkaamista siellä ja jos silloin joku olisi esittänyt kysymyksen, että Jussi, sinä tulet varmaan uudestaan tänne Loridaan. No, että mukavahan tänne on tulla, että kun on lämmintä ja kaikkea muuta, on semmoinen vapaa ilmapiiri monessa mielessä siellä. Mutta jos joku olisi sanonut, että kun sinä tuosta pöntöstä puhut ja sinä olet turisti evankelista tai pappi, niin no, sen kaveri ottaa koettanut, että ei minun elämään semmoista tule, mutta Jumalan tieto on ihmeellisiä. Loridassa on varsinainen turistityö on sillä muuttunut, että sillä ei varsinaista turistityötä ole, kun ei matkoja sinne ryhmämatkoja järjestetä, mutta 3000 suomalaista on ostanut asunnon sieltä ja joka päivä tulee uusia suomalaisia ennen tuntemattomia vastaan siellä, että siellä niin kuin paikallisia asuu, yli 10 000 asuu paikallisia ja sitten nämä, jotka asuvat sitten tilapäisesti siellä. Kyllähän Jumalan sanasta on yhtä helppo joka paikassa on puhua, mutta minä uskon, että vastaanotto on vähän erilainen. Suomessa on totuttu, että se kuuluu henkilökohtaiseen asiaan ja todella henkilökohtainen se asia on siinä mielessä, että kukaan toinen ei minun eikä sinun eikä kenenkään puolesta voi tehdä ratkaisua. Mutta Amerikan kulttuuriin kuuluu, että siellä niin kuin se uskonnollisuus, se on, usko on mukana kaikessa elämässä. Ja tietysti toinen puoli on sitten, kun suomalainen tulee ulkomaille, niin ei ne arkihuolet ole siinä ympärillä, eikä ole tutut ystävät ja ollaan niin kuin uudessa elämäympäristössä, niin silloin voi se sana, joka on kylvetty jossakin kotona taikka mummun rukousten tai muun kautta, niin sekin voi tulla esiin siinä ja yhtäkkiä huomaa, että hei, tätä minä haluan, tätä minä etsin. Tätä minä olen kaivannut.
niin kuin joku viisas on sanonut sillä, että sitä Jumalaa ei voi täyttää millään onnistumisella ja rahalla tai mainella tai kunnialla. Ja Raamattukin sanoo, että Jumala on laittanut jokaisen ihmiseen Jumala kaipuu ja ihminen tietämättä etsii. Tällä hetkellä täälläkin on tässä tilaisuudessa monia ihmisiä, joiden kanssa on yhteistyötä. On Jokelan Matti tuolla istuu, Taimassa ollut ja Esko Nissinen ja monia muita. Ja sitten tässä vasemmalla istuu Peter Mäkilä, yli 20 vuoden tuttavuus Loridasta. Hän on konsuli siellä, Suomen konsuli. Ja hän tulee tässä seuraavassa sitten muutaman sanan sanomaan ja tervehdyksen tuomaan valtiovallalta ja mitä hänellä itsellään mielessä on. Me olemme sama isän lapsia. Hän kuuluu luterilaisen kirkkoon ja minä palvelen helluntaa seurakunnassa, mutta me ei olla kilpailijoita keskenämme. Kerran on yksi taivas edessä ja sinne meidän täytyy kilvoitella. Pekka, ole hyvä. Kiitos Juhani. Ensinnäkin haluan kiittää kutsusta tänne. On valtavaa olla Suomessa. Ja tämä kaunis paikka on jotain, mikä jää varmasti mieleen. Meitä on täällä muutamia floridalaisia ja ehkä floridalais voisi nousta, siis mä puhun teistä lumilinnuista, niin tai nostaa käden ylös, että nähdään montako teitä on. Montako on? Hyvä. Tosiaankin tämä hymnoskuoro, niin täytyy sanoa, että he olivat siellä Floridassa ja kun he laulavat sydämestä tai mitä hyväs me teemme, jos me tehdään se sydämestä, niin siinä on se Jumalan henki mukana. Mä meinasin lukea pitempään Raamatusta tähän alkuun. Kun mä luen nyt semmoista 100 vuotta vanhaa Raamattua, isoenoni lähti Suomesta aikoinaan sinne Duluthiin Minnesotaan ja toukokuussa 1913 saapui sinne ja itse olen saapunut Floridaan eka kerran vuonna 1965 sitten. Tulin käymään Suomessa, mutta mä jäin Suomeen, koska mun piti löytää tuo vaimoni Arja. Ja sitten Jumala johdatti meidät uskoon vuonna 1974 helmikuussa, eli 39 vuotta, paras mitä ihmisellä voi tapahtua. Luterilaisessa kirkossa siellä me saimme jättää elämämme silloisessa pappilassa. Mä olin paljon uskovien nuorten kanssa tekemisissä. Kävin Lantaanan First Baptist Churchissa, baptistikirkossa. Olin ollut Miamissa kuuntelemassa Billy Graham, joka on edelleenkin mun mieluisin saarnaaja, jos sanottaisiin näin. Ja katselen paljon televisiosta hänen niitä klassikoita, mitä hän on puhunut, ja mä olen yrittänyt löytää nimenomaan sen klassillisen, missä minä olin siinä tilaisuudessa, että mikä oli saaran aihe, mutta ei ole vielä löytynyt. No joka tapauksessa mä menin sitten Suomessa käymään, ja aivan ihmeen kautta mä en ollut tehnyt uskon ratkaisua. Sen mä muistan, että lähtiessäni niin mä polvistuin sinne omaan huoneeseeni, enoni, talous ja rukoilin näin lyhyen rukouksen, että rakas Jumala, miksi minun on mentävä Suomeen, kun mä kuitenkin tykkään olla täällä Amerikassa. Mutta niin mä menin sitten Suomessa käymään ja äitini, vanhemmat oli eronnut, äiti ei halunnut päästä mua takaisin Yhdysvaltoihin. Ja myöskin mun kummitätini sekä oma tätini, jolla mä aina, hän oli hyvin läheinen mulle ja arvosti paljon hänen neuvoa, niin hän sanoi, että jäät Suomeen, että älä mennä Amerikkaan. Ja mun hyväksyttiin aivan ihmeen kautta Turun kauppaopistoon syksyllä lokakuussa, kun mä olin ollut Amerikassa ja puhuin englantia. Ja niin sitten valmistuttuani merkonomiksi mä sain työpaikan Oratopista, Rönkä Oosta. Ja siinä oli sitten jo Jumalan käsi silloin, että mä sitten tapasin vaimoni, jonka kanssa me ollaan oltu nyt 45 vuotta aviossa sitten meidät johdatettiin sitten tuonne Kanadaan ja siellä sitten niin me saatiin kontakti silloisen sitten uskovaiseen luterilaisen kirkon pastoriin, joka
vaimonsa kanssa johdatti meidät molemmat samana iltana niin Jeesuksen omiksi. Ja se oli aika valtava kokemus silloin, että ja se, että sai tehdä sen 39 vuotta sitten. Ja en ole koskaan katunut sitä. Ja haluan aina kertoa toisillekin, että miten tärkeää on tehdä se. Ja nykymaailmassa, missä on niin valtavasti kaiken näköistä lohdutonta mun mielestä, kun katselee näitä ja lukee uutisia. Mutta me tiedetään uskovina, että me saamme kohottaa katseemme taivaisin, koska Kristus tulee hakemaan meidät pian pois, jotka ollaan hänen omiansa. Sellainen laulu on hyvin tuttu siellä Floridassa ainakin, jonka Floridassa pastorina toiminut Erkki Ahonen itse on tehnyt. Mutta uskon, että me täällä Suomessakin olemme kuulleet Kanjonin laulun. Ja sitä ei voi kukaan muu esittää kuin Mirja Karvinen kitaralla säestäen. Ja eiköhän tuo harmonikka ole mukana. Ja nyt sitten Mirja. Kun kerran vaelsin kylätietä Kanjonin, mä maisemia valtavia siellä katselin, niin kyyneleitä sain, huomatessain matkallain, on ihminen vain tomu Kanjonin. On Jumala niin suuri rakkautensa valtavaa, ja ihminen vain pieni vaeltaja maailman. Ei kukaan taida selitellä töitä Jumalan. Ne täyttää koko maailman ja myöskin taivahan. Tien laidassa mä näin kukka kummun kuihtuneen. Se kertoo, että tomuun päättyy matka ihmiseen. Se hetken kukoistaa, sitten kuihtuu katoaa. Vai sana Herran kestä ainiaan. On Jumala niin suuri rakkautensa valtavaa, ja ihminen vain pieni vaeltaja maailman. Ei kukaan taida selitellä töitä Jumalan. Ne täyttää koko maailman ja myöskin taivahan. Ja tiellä Kanjonin, sen mä täysin ymmärsin. En luottaa voi mä maallisiin, en ajan aarteisiin, vain usko Jumalaan avaa portit uuden maan. Sen hengen silmin nyt jo nähdä saan. On Jumalani suuri rakkautensa valtavaa, ja ihminen vain pieni vaeltaja maailman. Ei kukaan taida selitellä töitä Jumalan. Ne täyttää koko maailman ja myöskin taivahan. Mä olin maalaamassa meidän tämän nykyisen asunnon kattoja ja seiniä, ja mä sain jonkunnäköisiä rintakipuja ja mulla oli hikinen olo ja tämmönen. Mä ajattelin, että se on se Floridan kosteus ja tämmönen lämpö siellä ja sen maalin käry. Mutta niin mä jouduin sitten lähtemään sairaalaan rintakivuista ja
Tämä oli huhtikuun eka päivä, keskiviikkoilta, torstaina. Sydänlääkäri sanoi, että mulla oli valtava hyvän olo silloin, että päästäkää mun pois täältä sairaalasta, niin hän sanoi, että ei, että me tehdään huomenna aamulla perjantaina sulle testejä, sulla on sydänvika, mutta me ei tiedetä, miten vakava se on. Silloin perjantaina aamulla mä heräsin valtavan rintakipuihin ja olin jo sairaalassa ja sitten kutsuin sairaanhoitajan sinne, joka antoi mulle nitron. Se ei auttanut. Kävin myöskin siinä WC:ssä ja muistelin silloin sitten, kun ne kivut oli kovat, miten isäni 84-vuotiaana sai massiivisen sydänkohtauksen ja kuoli. Kun mä tulin takaisin siitä sitten, niin mä kutsuin uudestaan sen sairaanhoitajan ja sanoin, että jos hän ottaisi yhteyttä siihen sadan spesialistiin. Kello oli jotain vajaa 7 aamulla ja hän otti yhteyttä, koska sitten tämä sydänspesialisti tuli ja sanoi, että onko tällä miehelle tehty näin, miksei, ja kyseli monta kysymystä. Sanoi, että tämä mies siirretään nyt erikoisosastolle heti. Mä halusin soittaa, vaikka mulla oli valtavat tuskat, vaimolleni, että hän tietäisi, että mä ehkä jotenkin koin, että tässä voi olla lähtö edessä, että oli niin valtavat tuskat ja kivut. Ja sairaanhoitaja sanoi, että ei sulla ole aikaa. Mä kuitenkin sitten itse vetäydyin niin, että mä sain sen puhelimen ja soitin vaimolle, että Arja, tuu sairaalaan, että mulla on valtavat tuskat ja mun siirretään erikoisosastolle. Ja ennen kuin mä olin siellä erikoisosastolla, niin hän oli siellä käytävällä jo odottamassa minut. Meillä on 10 minuutin matka sairaalaan. Ja sitten mä yritin, kun siihen huoneeseen mentiin, missä oli sairaanhoitaja ja tämä sydänlääkäri, esitellä vaimonen, niin lääkäri sanoi, että ei ole nyt aikaa. Hän oli puhelimessa ja hän ehkä tiesi sen vakavuuden, mikä oli. Sitten me jäätiin kahdestaan siihen. Ja tämä on se ihmeellisin hetki, että vaikka mä oon uskos, niin Jumala valmisti minua siihen, että hän tiesi, että mulla on lähtö edessä. Niin mä muistan, kun mä sanoin, että Arja, mulla on valtava taivaskaipuu. Mä haluan päästä taivaan. Sanoin, mitä sä puhut? Mä sanoin, anna kaikki anteeksi ja rukoile mun puolestani. Ja hän suoritti lyhyen rukouksen. Ja sitten sairaanhoitaja ja lääkäri tuli ja sanoi, että rouva, teidän on poistuttava tuonne käytävään. Sen jälkeen niin mä koin sen aina, kun mä kerron, miten mä lähdin nousemaan ylös. Ja mulla oli valtavan hyvä olo. Ja mä olen ollut hetken pois. En tiedä, eikä lääkäritkään muista tarkkaan sitä, koska he hätääntyivät siinä tietenkin kaikessa. Ja sitten mä kuulen kaukaa, kun lääkäri kutsuu ja sanoo, Peter, come back. Et Pekka, tule takaisin. Peter, älä jätä meitä, tule takaisin. Ja niin mä avaan silmäni ja sitten mä muistan, kun happinaamari pistettiin mun suulle tähän. Ja sairaanhoitajat ja lääkärit sanoivat, että Jumalan ihme on tapahtunut. Sitten mua lähdetään viemään sinne leikkaussaliin. Mulla ei mitään leikkaus tehty, mutta mulla tehtiin palloavaus. Ja enhän mä sitä kaikkea tiennyt, mutta mulla oli valtavan hyvä olo. Ja siinä kapealla teräspöydällä, puolalastomana kun mä olen, ja seurasin niiden lääkäreiden askeleja. Mä tiesin, että mä olin Jumalan käsissä ja Jumala puhui, että aina kun sulla on mahdollisuus, kerro mitä sulle tapahtui. Mä annoin sulla jatkoaikaa. Ja mä olen aina kertonut ja mua joskus moitittu siitä ja sanottu, että ethän sä tommosessa asemassa voi olla uskossakaan. Mä sanoin, että no kukas tällä tasolla vie evankeliumia eteenpäin sitten. Olen ollut lounailla ja jostain syystä, mä muistan aina sen, me oltiin Floridan pääkaupunkissa, kuvernöörin kutsuilla ja istuttiin vaimoni kanssa, niin brittien konsulin kanssa siinä ja jostain ruokavaliosta sitten lähti liikkeeseen ja mä sain kertoa tästä hänelle ja hän halusi kuunnella sen. Vaan yksi esimerkki siitä, että miten Jumala antaa kuitenkin, sallii meillä näitä sairauksia, mistä me voidaan kertoa ja myöskin julistaa hänen kunnialle nämä. Että hän on antanut jatkoaikaa mulle, mistä mä olen todella kiitollinen. Yksi semmoinen järjestö, joka tekee työtä hirveän paljon ympäri maailmaa ja silloinkin, kun fyysisesti ei ole paikalla, niin sana on paikalla. Ja Gideon järjestö on maailmalla ehkä tunnetuin järjestö Raamatun jakajia.
joka hotellissa on Taimaassakin on Gedeonin raamatut ja Loridassakin saatiin jakaa 12 000 Gedeon raamattua. Ja tänä iltana tänne on tullut Gedeon järjestön edustajia paikalle ja meillä on lähin Gedeon edustaja Arto Kukkonen täällä. Arto ja kaverit, tulkaahan tänne ja kertokaa tarkemmin, mitä tämä on. Tulkaa veljet mukaan tässä, että tämä täytyy aina asia henkilöityä. Silloin se menee aina paremmin eteenpäin ja Arto on pitänyt täällä mökkikokouksia ja kahtena kolmena vuotena ja meilläkin on tämä mökkikokous nyt semmoinen niin kuin mahtavaa siinä mielessä, että Sopasen Tapsa, joka tulee laulu tuossa ja tulee puhumaan tässä, niin meillä oli 87 ensimmäiset mökkikokoukset täällä ja kastejuhla piettiin tuossa rannassa. Tapsa oli silloin puhumassa täällä ja en muistanutkaan ennen kuin Tapsa itse sanoi, että hän oli täällä silloin ja minä en muistanut, että milloin tämä on ollut, mutta 87 oli ensimmäiset ja toivottavasti nämä jatkuvat ja Kukkosilla myöskin. Arto, ole hyvä. No niin, kiitoksia. Eli kuinka moni teistä tietää Gedeon järjestöstä, mikä järjestö se on? Eli ei kaikki, ei puolia teistä, ei kättä nostanut. No niin, silloin me kerrotaan. Gedeonin järjestö on lähtenyt sieltä Amerikan mantereelta tuossa 1899, eikö ollut näin. Mutta silloin se on lähtenyt ja Suomeen tämä on rantautunut 1946. Ja mistä tämä koostuu? Tämä Gedeon järjestö, eli tämä tulee siitä, että liikemiehet aikanaan siellä Amerikassa huomasivat tämän puutteen, uskovaiset liikemiehet, että noista hotellista, kun he majoittuvat siellä majoituspaikoissa, että sieltä puuttuu Jumalan sana. Ja siellä hotellissa monesti ihmisillä on aikaa lukea, ja yksi ollaan siellä. No niin, mutta tämä, eli nämä on kristittyjä liikemiehejä, toimihenkilöitä, jotka ovat omassa elämässään kokeneet sen, että Jumala on se, joka voi ihmistä auttaa, kun muuten ei pysty enää. Ja Gedeonit jakaa raamattuja hotelleihin, majoituslaitoksiin, sairaaloihin, vankiloihin, hoitolaitoksiin, varusmiehille, YK-joukoille, lääkärien vastaanottohuoneisiin, kaikkiin mahdollisiin paikkoihin. Poliisi- ja pelastuslaitokset. Ja vielä yksi. Täällä juoksua minulle lapsen lapsia muutama kappale. Ja kouluihin, jotka on äärettömän hyviä. Että se Jumalan sana lähti sieltä jo pienestä pitää, tulisi tutuksi meille ja se olisi kantavaa voima. Me ollaan edustetaan tässä veljien kanssa Islamin veljespiiriä ja saadaan siinä toimia. Meitä on noin 30 tässä Islamin alueella. Ja sisaret on siinä mukana noin 15 kappaletta. Vuosittain Gedeonit jakaa noin 80 miljoonaa maailmanlaajuisesti. 80 miljoonaa raamattua. Suomessa noin toista sataa kappaletta. Toista sataa tuhatta, anteeksi. No niin, se on hyvä, että veljet korjaa tällä takaa. Joo. Minä olen saanut olla mukana tässä Jumalan armosta muutamia vuosia ja olen kokenut sen, että tämä on Jumalan paikka minulle ja minun vaimolleni. Me saadaan olla tässä järjestössä mukana, viemässä sitä iäti kestävätä sanomata. Se, miksi minä olen, niin minä noin vähän yli 30 vuotta sitten tulin omassa elämässäni kokemaan sen, että ei ole mitään muuta mahdollisuutta minun elämässä kuin se, että Jumala puutu minun elämään. Anna minulle uusi elämä. Ja se Kristus, jonka se Jumalan rakkaus, joka meille osoitettiin Kolkatan keskimmäisellä ristillä, niin se on kantanut ystävät tähän päivään. Ja se kantaa kerran sen kuoleman ylikin ja Jumalan taivaaseen. Me on kuultu täällä evankeliumia ja sen takia minäkin haluan olla tässä Gedeon järjestössä viemässä evankeliumia, ystävät. Me tiedetään se, että sitä aukkoa ei voi mikään muu täyttää kuin Jumala, sen tyhjien, mikä on ihmisissä, minkä Jumala on laittanut meihin. Ikuisuus, Jumalan kaipuu, ja sen täyttää ainoastaan Jumala. Mutta minä jatkan tämän enempää, mutta tämän tilaisuuden päätteeksi, niin tuolla on meillä Gedeonin pöytä, ja ystävät, jolla ei ole raamattua, niin sinä saat sen tuolta. Ja se ei maksa mitään, vaan se lahjoitetaan sulle.
Kiitoksia, veljet. Mahtavaa homma. Minä muistan, kun muutamille ihmisille annoin tuolla Loridassa ja sitten on tavattu, ei Suomessa milloinkaan tavattu Tatteella tai Phuketissa, niin moni ihminen on sanonut, että hei, minulla on se uusi testamentti. Ja luen joka päivä sitä. Ottakaa mukaan ja veljet on maksanut ne ja ovat oikein tyytyväisiä, jos viette mukana niitä. Siunasta, veljet. Tervetuloa toisenkin kerran. Nyt suuren säveltäjämestarin Ludwig van Beethovenin hieno. Se sopii ihanasti ja Perttu tulee laulamaan Ritvan säestyksellä. Ja sitten me jatkamme hymnoksella oman säveltäjämestarimme Jean Sibeliuksen laululla. Virrellä soi kunniaksi Luojani. Soi taivaan. Itse asiassa aivan aikaisiällä opiskelulla ruvennut opiskelemaan klassista laulua. Mä 70-luvulla ennen uskoon tuloa niin lauloin tanssiorkesterissa noin 7 vuoden ajan. Ja kiinnostuin jo murrosiässä laulamisesta ja sieltä semmoisen kipinän sai. Ja sitten 80-luvulla joskus mä olin 33, kun mä eka kerran menin laulutunneille. Ja sieltä mä sain kipinän sitten ja kyllähän se niinku oopperalaulaja jossain pienessä mittakaavassa pitää paikkansa. Oonhan mä Kansallisoopperan kuorossa vähän aikaa lauloin 90-luvulla, mutta ja pari pientä roolia tehnyt, mutta mä en koe olevani sillä tavalla, että mä oon enemmän semmonen, koen olevani semmonen evankeliumin julistaja tänä päivänä. Mä haluan julistaa laulamalla Jumalaa. Mä haluan laulaa sillä tavalla, että Jumalan sana tulee niiden laulujen kautta eläväksi. Koska laulaakin voi monella tavalla. Laulaa voi teknisesti tosi hyvän suorituksen, täysin virheettömän. Mutta se jättää kylmäksi. Että mä haluan, että Jumala voitelee mua sillä tavalla, että laulu tulee eläväksi ja se saa kosketuksen ihmiset siitä sitten laulujen kautta. Ja mä koen sen tosi tärkeänä palvelusmuotona tänä päivänä. Mun mielestä jossain mielessä liian vähän hengellisen musiikin mahdollisuutta julistustehtävissä arvostetaan. Että enemmän varmaan olisi aihetta arvostaa niin kuin esimerkiksi nämä vanhat hengelliset laulut. Monesti joku on sanonut, että niiden laulujen kautta mä sain kosketuksen ja ensikosketuksen niin kuin uskoasioihin ja olivat johdattamassa uskon tielle.
Nyt myös sinä, hyvä TV7 katselija, voit tukea tämän Mökkiseurat televisio-ohjelman tuotantoa. Soita ruudussa näkyvään puhelinnumeroon, joka on 0600 10077. Puhelun hinta on noin 10 € plus paikallisverkkomaksu. Ja tuen saajahan on Ristin tuki ry. Kiitos tuestasi. Herra sen sinulle runsaasti siunatkoon. Pielaveren kirkkosaari, jossa nämä mökkiseurat pidetään, on saanut nimensä siitä, että täällä on sijainnut 3 ensimmäistä Pielaveden seurakunnan kirkkoa. Tälle paikalle rakennettiin ensimmäinen kirkko jo vuonna 1691. Toinen kirkko noin 1759 ja kolmas 1799. Paikalla on edelleen kellotapuli vuodelta 1748 sekä ympärillä kumpuileva hautausmaa. Vuosina 1866-68 nälänhätä tappoi Pohjois-Savossa noin 7500 ihmistä, joista jopa 2000 kuoli täällä Pielaveden seurakunnan alueella. Näissä poikkeuksellisen vaikeissa olosuhteissa kuolleet ihmiset on haudattu tänne 1680-luvulla käyttöön otettuun Kirkkosaaren hautausmaahan. Hymnos laulaa vielä 2 laulua. Ensiksi Pekka Simojoen Routainen maa. Sellaisiahan meidän sydämemme joskus on. Mutta sen laulun jälkeen Tapio Sopanen tulee sanomaan päätössanat ja johtaa loppurukoukseen. Ja sitten se toinen hymnoksen laulu, viimeinen laulu, Olen kuullut, on kaupunki tuolla. Mikä vei
Saisinko vaivata teitä hiukan? Pyytäisin teitä nousemaan seisaalleen, koska olette selkänojottomilla penkeillä istuneet niin kauan. Ettehän te loukkaantuneet tästä. Hyvä. Sen ajan, kun luen vain pari jaetta Raamatusta, psalmista 42. Musiikin johtajalle, kourahilaisten mietepsalmi. Niin kuin peura kaipaa vesipuroille, niin minun sieluni kaipaa sinua, Jumala. Minun sieluni janoaa Jumalaa, elävää Jumalaa. Milloin saan tulla ja nähdä Jumalan kasvot? Kyyneleeni ovat olleet leipänäni päivin ja öin, kun minulle yhtenään sanotaan, missä on sinun Jumalasi? Näitä minä muistelen ja vuodatan sieluni murheen. Minä kuljin väen tungoksessa, astuin sen kanssa Jumalan huoneeseen, riemun ja kiitoksen raikuessa juhlivasta joukosta. Miksi olet masentunut sieluni ja olet minussa levoton? Odota Jumalaa, sillä vielä minä saan kiittää häntä hänen kasvojensa suomasta avusta. Tässä puhuttiin siitä, että niin kuin peura halajaa vesipuroille. Olen lukenut niin, että kun peuralle tulee erämaassa jano, niin se etsii mahdollisimman korkean paikan. Se nousee, jos se on pieni kukkula, ja se huutaa tuohon suuntaan ja kuuntelee, sen herkät korvat ottavat vastaan, jos siellä on jossakin vettä kilometrienkin päässä. Ja jos ei, niin se huutaa tuohon suuntaan. Ja sama juttu. Ja jos ei, niin se huutaa tuohon suuntaan. Ja vielä, kunnes sen herkät korvat ottavat, tuolla on vettä. Ja se saattaa vaeltaa kilometrikaupalla vain siksi, että sillä on jano. Nyt voitte istua. Tässä puhutaan ikävästä ja kaipauksesta. Me olenkin nämä hymnoslaiset tämän tietää ja niitä se ei enää naurata, mutta tämän kertoi eräs hämäläinen luterilaisen kirkon pastori, joka oli eräänä iltapäivänä pitämässä eläkeläisten seuroja siellä seurakuntatalolla. Ja tiedättehän te eläkeläiset ovat, me eläkeläiset, ne olemme sellaisia, että iltapäivällä joskus nukuttaa. Hän oli lukenut tämän psalmin ja hyvänä puhujana hän piti tauon ja sanoi painokkaasti, minun sieluni kaipaa Jumalaa. Niin yksi mummo oli jo ehtinyt nukahtaa ja hän säpsähti siihen ja sanoi, ja miu Karjalaa. Jotakin me kaikki kaipaamme. Jotakin meillä kaikilla, meidän sydämessämme on sellainen
paikka, joka kaipaa Jumalaa. Toiset ovat ikävissään, kun suru on kohdannut läheisiä. Meilläkin on täällä kuorossa ystäviä, joiden sukulainen on kuollut. Minunkin hyvä työtoverini Forssan seurakunnasta vanhimmiston veli on tänään haudattu. Ja valitettavasti en voinut olla hänen hautajaisissaan. Joillakin on isän ikävä, joillakin on äidin ikävä. Ja meillä kaikilla on Jumalan ikävä, tunnustimmepa sen tai emme. Viime kevään äitienpäivän aikaan me olimme mieskuoro Helluntain kanssa Virossa. Antero on yksi laulaja ja Ritva Tuuli Ahonen oli meitä silloin säestämässä, kun meidän vakinainen pianistimme oli telonut kätensä. Me vierailimme Tarton huippu turvallisessa nykyaikaisessa vankilassa. Monen paljastimen läpi me menimme. Pidimme siellä kaksi tilaisuutta. Miehet tuotiin meidän eteemme siihen ja siinä ne lähes klaneiksi ajellut miehet istuivat meidän edessämme. Me lauloimme ja kun oli äitien päivä, se oli siinä ihan niinä kintaalla, niin me lauloimme tuon virolaisen Lyytiä Koidulan tekemän laulun Maan päällä paikka yksi on niin pyhä armas verraton. Mi tarjoo lemmen turvaisen ja kätkee onnen kalleimman. Viroksi yksi paikakesiin ilmas on, kus varjul truutus armia on. No siinä tilaisuudessa Jumalan henki muistutti minulle yhdestä asiasta. Ja se on se, että varsinkin Kiuruvetisten hyvin tuntemme ja varmaan Pielavedelläkin monet tunnet ja muutkin, täällä vaikutti aikanaan semmoinen Korhosen Ville Luupuvedeltä. Korhosmatin poika Luupuvedeltä, niin kuin hän sanoi. Ville oli elänyt vankilassa pitkälti toistakymmentä vuotta elämästään. Ja kun Ville karkasi Riihimäen vankilasta, ei sieltä hirveän helppo ole karata, niin keväisenä yönä äitien päivää vasten lauantain ja sunnuntain välisenä yönä Ville tulee Riihimäeltä metsiä pitkin ja menee Kiuruveden terveyskeskuksen vuodeosastolle. On aamuyö. Hoitaja säikähtää. Ville sanoo, oh hiljoo, niin sulle ei tapahdu mitään. Ainut asia, mikä hänellä oli, hänen äitinsä oli yhdessä huoneessa. Äidillä ei ollut enää puhekykyä. Ville menee äidin vuoteen viereen, ottaa häntä kädestä kiinni, se on siinä hetken. Ja häviää keväiseen yöhön, kunnes hänet sitten parin viikon kuluttua napattiin kiinni. Ajatelkaa, Linnan Kundi, mies, jonka elämässä oli kaikenlaista, mutta hänen sydämessään oli paikka ja se oli äiti. Se oli äiti, joka ei voinut enää sanoa ohjeita pojallensa, vaan joka makasi siinä vuoteellaan. Monet ihmiset kaipaavat jotakin. Hengellisessä laulukirjassa on laulu 283, olin pyörteissä maisten huvien. Jos katsotte sitä, niin siinä kirjassa sanotaan, että sen tekijä on Axel Sager. Se ei pidä paikkaansa. Axel Sager oli norrköpingiläinen tullivirkailija, joka kokosi laulukokoelman. Sen laulun tekijä oli Ruotsin kuningasperheen jäsen, prinssi Oskar, joka omaa elämäänsä tilittää siinä ja selvittää, että vaikka elämässä oli kaikki mahdollisuudet. Sain juoda tiedon kaivosta ja vaikka mitä, mutta minun sieluni köyhtyi aina vain. Ja sitten se loppuu, kunnes löysin elon lähteen, enkä enää kulje etsien.
Miten on, ystäväni, meidän laitamme tänään? Me olemme kuulleet vakavia kehoituksia, me olemme kuulleet todistuksia siitä, mitä Jumala on tehnyt, millaisia kohtaloita ihmisillä on. Jumala haluaa pysäyttää meidät. Minut pysäytti Suomen Kuvalehden kansijuttu, jossa isolla oli otsikko näin. Suomalaisten vanhusten uusi kansantauti on yksinäisyys. Monet kokevat syvää yksinäisyyttä ja monet haluaisivat, että olisi joku, joka olisi lähellä. Jeesus Kristus on sanonut, minä olen sinun kanssasi joka päivä aina maailman loppuun asti. Uskotko sinä sen? Sinä voit tehdä niin kuin me laulajat olemme tehneet. Me olemme omalta puoleltamme sen ratkaisun tehneet, josta Juhani kertoi, josta täällä pääkonsuli kertoi, josta Katariina kertoi. Me voisimme kaikki todistaa, millaista, miten olemme tämän ratkaisun omassa elämässämme tehneet. Pilatus kysyi elämänsä ratkaisevassa tilanteessa, mitä minun sitten on tehtävä Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi. Tämä on muuten sellainen kysymys, joka jatkuvasti tulee meitä vastaan. Mitä me henkilökohtaisesti teemme Jeesukselle Kristukselle? Olemmeko valmiit ottamaan hänet vastaan omaan elämäämme? Ja kun sen verran vielä muistan tuon tunnelman, en tiedä, että muistaako Ritva ja Antero sen samalla tavalla. Muistan tuon tunnelman tuossa Tarton vankilassa, kun ne hiljenivät ne miehet täysin. Jonkun silmänurkassa kiersi vesi. Ja kun tilaisuuden lopuksi kysyin, onko tänään tässä joukossa niitä, jotka haluaisivat antaa elämänsä Kristukselle, toistakymmentä miestä nosti kätensä, me haluamme. Mitä me teemme? Se on meidän vallassa. Jumala on antanut meille tässä mielessä vapaan tahdon valita, ratkaista suhteemme Jeesukseen Kristukseen. Hiljennytään rukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, kiitos tästä upeasta tilaisuudesta, jossa olemme saaneet olla. Kiitos näistä kuulijoista, jotka ovat tulleet, halunneet viettää kesäisen lauantai-illan täällä hengellisen musiikin ja Jumalan sanan ääressä. Kiitos siitä, että sinä katsot meidän jokaisen puoleen. Herra, sinä tiedät meidän janomme, tiedät meidän kaipauksemme, tiedät meidän tarpeemme, tiedät meidän asiamme ja olet kaikissa asioissa mukana. Kiitos siitä, että saan siunata koko tätä suurta joukkoa. Siunata niitä ihmisiä, jotka täällä näillä seuduilla asuvat. Siunaa Herra niin, että itse kukin meistä löytäisi elämällensä turvallisen ja tukevan pohjan Jeesuksessa Kristuksessa, joka on, niin kuin Raamattu sanoo, se todellinen kallio. Ja vaikka elämän myrskyt tulisivat ja me vapisisimme, kallio meidän allamme, jalkojemme alla, ei koskaan vapise. Näin me siunaamme Vaarnan perhettä ja pyydämme, että sinun hyvä henkesi saisi meitä vielä johdattaa ja johdattaa oikeaan suuntaan etsimään Jumalaa vielä tänäkin päivänä. Jeesuksen nimessä, aamen.
siellä jo pian.